Sukupolvi-asiasta sen verran, että niin tota yksinkertaisen asian kuin David Blaine on onnistunutkin pilaamaan, että hän on ja järjestö, ei se nyt David Splainin yksin ole keksintöä, vaan siis hän sitä yrittää selittää sitä päällekkäistä sukupolvioppia. Jos nyt lähdetään ihan siitä, että kuinka tämä sukupolvi yleensäkään lasketaan raamatullisesti, niin ei nyt lähdetä mistään sieltä Joosefista ottaen esimerkkiä Otetaan nyt ihan reilusti Matteuksen ensimmäisestä luvusta ja kestä 17. Tässä on tämmöinen hyvä kattaus Abrahamista Daavidiin ja sitä kautta Kristukseen. 14 sukupolvea. Abrahamista Daavidiin. 14. Daavidista Babylonin karkottamiseen ja 14 Babylonista Kristukseen. Eli yhteensä 42 sukupolvea. Siinä on hyvä kattaus. Ja kun tiedetään aikamäärä, Kristuksen ja Abrahamin välillä oli noin pyöreästi 2000 vuotta. Niin ei tarvita kuin yksi toimitus, niin jaetaan tämä 2000 vuotta näillä 42 sukupolvella niin saadaan mukava keskiarvo siitä sukupolven pituudeksi. Ja arvatkaapas nyt sitten, mitä se on. Tai laskekaa itse, niin ei tarvitse edes arvata. Saadaan yhden sukupolven pituudeksi keskimäärin 47 vuotta. Ja se on varmasti raamatullinen sukupolven pituus. Ja tämä myöskin on todistettavissa toisenkin linkin kautta, taikka todistusketjun kautta. Että kun Jeesus puhuu silloin vuonna 33 tästä että tämän yhden sukupolven aikana kaikki tulee päätökseen, mikä koskee tämän Jerusalemin tuhoa, niin se tuli sitten vuonna 70. Niin hyvin sopii tämä sukupolven pituus siihenkin, että se Jeesuksen profetia täytty. Näin ollen se sukupolven pituus ei ole yhtään sen pidempi eikä paljon sen lyhempi, vaan siinä se pyörii 47 vuotta. <coughs>